Terve, ja heipä hei, se on Sakke Bless täällä taas. Tervetuloa tänne uuden läpipelun pariin. Tosiaan läpipelu on pelistä nimeltä Little Nightmares, tai Little Nightmares 1. Tosiaan suunnilleen puoli vuotta sitten aloitin Little Nightmares 2 läpipelua mun kanavalla. Ja se oli Blindin läpipelu ja kaikkea sellaista. Ja mä mainitsin silloin, että mä oon niinku nähnyt jonkun tubettajan pelaavan tätä peliä joskus ja sillain. Mutta tosiaan siitä on ainakin 2 vuotta. Mä en muista tätä pelistä nyt ihan hirveästi asioita. Ja sit kun mä hommasin sitä eShopiin, oli tullut tää peli. Tää olisi normaalisti 35€. Ja tuli eShopiin nytten 7€. Että olihan siihen pakko tarttua tähän tarjoukseen. Tosiaan, joo, Little Nightmares 1. En tiedä paljon, jotain tiedän. Jotain mä muistan siitä. Mä tiedän jotain niitä hirviöitä. Mä en tiedä paljon tässä on hirviä tässä pelissä. Tosiaan Little Nightmares 2, mä en tiedä oliko se esiosa vai jatko-osa tälle pelisarjalle tai tälle pelille, ensimmäiselle pelille. Mutta mun käsitelläkin se on sitten niin esiosa, eli tää on vähän niinku jatko Little Nightmares 2, vaikka tää onkin ensimmäinen peli. Tosiaan painetaan New Gamea ja... Okei. Ahaa, Start the Kid Story. Start the Six Story. Tosiaan kun mä pelaan Switchillä, niin tässä tulee DLCt mukana. Mä aloitan vaikka Sixin tarinasta sitten, eli tässä on 2 tarinaa. Okei, mä en edes tiennyt. Mä tiesin, että tässä on DLCtä, mutta mä en tiedä, mitä se tapahtuu. Okei, niin mä otan Sixin tarina. Eli tosiaan tässä pelissä mä pelaan Sixillä. Ja viime pelissä mä olisin Monolla ja osittain Sixillä. Se oli mun parina siinä. Kunnes Six petti minut täysin. Ja tiputtiin Monon sinne jonnekin alas. Spoileri. Käykää katsoa mun Nightmares 2 läpipelua, jos tätä kiinnostaa. Tosiaan joo, se oli erittäin hämmentävä. Lopetus sinä ainakin, ja hämmentävä peli. Pidin pelistä kyllä, se oli hyvä peli. Okei, mitä? Okei, ei mitään muistikuvaa, mikä tää alkuu. Mikä? Onko tää vähän niinku se käytävä, eli myös kakkosessa, kun me nähdään se käytävän ovia. Niinku, mikä toi joo? Onko toi ihminen? Toi on joku ihminen. Sukupuoli, nainen. Kuten Veikko Kulo sanoisi, nainen. Okei. Onks toi niinku tämän pelin pää? Okei, me herättiin. Toi taisi olla tämän pelin päävihollinen, mä en ole ihan varma. Ja mä en tiedä myöskään tiedä mikä ton nimi on. Oho, me ollaan täällä. No niin tässä on se, tätä mä muistin. Tosiaan, tossa Little Nightmares 2 ihan lopussa. Mä en nyt spoileri. Toi ihmeen, kun Six on se hirviö. Niin siellä sen Sixin kohdalla, sen vieressä on tää laukku. Ja siinä laukussa on se vasara, millä me tuhotaan se kasetti juttu tai se. Eli vitsi, tää on muuten jännää. Eli onko tää niinku easterikin vai onko tää niinku aika jännää. Mut jos tää tosiaan on sitten jatko-osa Little Nightmares 2, vaikka tää peli tuli ennen Little Nightmares 1. Ja tosiaan tää toimii kalla samalla lailla. Ai mä oon sytkäri. Okei. En tiedä, onko tää hyvä asia, koska Monolla mulla oli taskulampu. Okei, eli toimii kalalla samalla lailla. Mä en ole tosti testannutkaan tätä ollenkaan. Mä just latasin tän peli ja päätin vaan saman tien aloittaa läpi pelu. Okei, tää sytkäri on ihan siistin näköinen, mutta niinku, en tiedä, onko tää niinku... Ei tää varmaan niin käytännön kuin taskulamppu. Okei, mun on pakko laittaa sytkäri. Ei täällä näe mitään. Mikä? Okei. Se teki jotain. Mä en tiedä, mä saan varmaan vaan valoa tosta. Venttejä. Kuinkahan monta vuotta vanha tää Little Nightmares 1 on pelinä? Sytkäri päälle mennä täällä mitään. Ei mitään hajoa, kuinka vanha tää peli on, mutta... Kai, tää tuli joskus 2017 vai jotain sinne päin. Mutta tähän oli kai niin suosittu peli, että ne teki jatko-osan tälle. Tai nyt totta kai ennen muuten olisi tehnyt jatko-osaa. Ja mä vihaan näitä saamatin venttejä nykyään. Sen jälkeen, kun se saakelin opettaja tuli tänne ventteihin, niin... Ihan rähmä. Mä suosittelen teille katsoa ehkä Little Nightmares 2 läpipeluun ennen tätä ykköstä, jos ette nyt katso, koska jos se on tosiaan esiosa, eli kaikki sen tapahtumat tapahtuu ennen tätä ykköstä, niin kannattaa ehkä katsoa se. Mä nyt voi kumennella teitä tai mitä. Ja tässä on iso ovi. Okei, mä en varmaan sitä auki. En aika usko. What the? Missä me ollaan? Okei, sytkäri pois. Tää on iso mesta. Mutta jos Little Nightmares 2 on esiosa, niin miten me tänne päädyttiin? Se on niinku se mun kysymys, okei? Okay. Saas näitä auki? Mä vähän epäilen. Ei mä pääse...
Okei, mä muistan, että mä sanon näitä auki. Sytkäri päälle. Siis... onks tää joku laiva, missä me ollaan tässä ykkösessä? Taitaa olla. Ainakin mä semmonen muistikuva. Mikä toi jo? Saaks mä sitä kiinni? Eli... mikä tää on? Mä marikoin se. Tuliks mun latausmerkki? Mä en ihan huomannut, tuliks mun latausmerkki tohon kulmaan. Näytti vähän siltä, mutta... siihen paistaa aurinkokin, niin oikein nää. Okei. Mä nyt tiedän, kuinka iloinen mä oon siitä, että mä pelaan Sixillä, koska Six kuitenkin petti monon, mutta... niin muuten, jos tää jatko oli tänne tässä kakkoselle, niin... haa, kun se Six petti sen monon, niin aika jännää. Okei. Täällä on pelottavia ääniä, en tykkää yhtään. Minne eteenpäin, sanoo mummo lumessa. Katsotaan taskulampu. Siis sytkäri ja... siinä on luultavasti hirittäytynyt joku. Wait! Wait, ei! Ei, hetkinen, nyt tulee teorioita päähän. Spoileri, kannattaa lenkata, että olitan tämmössä kaksi läpipelua ennen. Little Nightmares 2 lopussahan monosta tulee se Tinman, niin vai se pitkä mies. Kun se istuu sillä penkillä. Ei, tää näyttää ihan... nääks mä sitä? Ei, herra jumala. Mä nyt oon ihan sata varma, että jos toi tossa on mono, joka on hirittäytynyt. Ja tässä on penkki, jolla se mono istuu. En mä tiedä. Jotenkin tuli outo olo tosta. Jos toi teoria on totta, niin herra jumala, mono ei varmaan kestänyt olla Tinman ja se halusi kuolla. Jeesus, okei. Okay. Pitäkö mun tönätä tätä? Eikö muuta mitään varmaan hypätä? Miten mä saan tästä niinku kiinni? Pitäks mun otetaan vaan, Joo, eiks mun pitäis rahata tää? Mä voin tuolla liukuakin. Mä en muista yhtään. Sitä on niinku puoli vuotta, kun voidaan sille tuohon myös kakkosta. Kyllä mä sen pelin aika hyvin muistan, mutta joo. Tää on tää penkki. Jos tää teoria pitää totta, niin tää on niinku semmonen penkki, millä se mono istuu ja sit se alkoi muuttua Tinmaniksi. En oo ihan varma, mutta jos toi tuolla oli mono, niin Jesus Christ, tää on jännä. Mitä noi äänet oli? Mä kuulin jotain älyttäviä. Tää on limaa tai tämmöstä mustetta. Ja siinä näkyy selvästi, käsien jälkeen. Saanko mä tää auki tai jotain? Saanko mä? En mä taida saada. Joten näissä Little Nightmares peleissä mulla on semmoinen ongelma, että mä en saa pelata näitä. Minne mun pitäis mennä? Valoa kans... tosta. Pääseeks tosta? Ei. Haa. Se voi olla sitten ratkaisu. Ehkä. En mä tiiä. Mä en tarpeeksi fiksu tämmösiin peleihin. Tottakai mä nyt varmaan voi... Come on, mä en ole tarpeeksi fiksu tämmösiin peleihin. Te varmaan huudatte siellä kommenteissa mulle, kun tuu... ihan ilmi selvä, miten sä oot... oliks se tää? Se oli toi kohti, mä olin come on, mä olin idiootti. Niin kommenteissa huudatte mulle, että tää on ihan ilmi selvä, mä tajusin toi saman tien. Äläkää, mun aivan ystävät ei toimi. Ja mikä, onks toi niinku tallennus? Koska mulla tuli taas latausmerkin juttu taas tuolla tuohon sivulle. Mä en ihan ole varma, mutta taas näyttää siltä. Okei. Eli toi välttä ehkä on tallennuspiste. Miten mun pitäisi niinku mennä täällä? Hä? Ootko sä tosissaan? Mä leikkaan tästä videosta aika paljon pois varmaan. Mä vähän vaeltelin tälleen, että toi ei ollut oikea paikka, se oli vaan joku lyhty tai semmoinen juttu. Okei, eli jääkaappi piti avata. Mä kokeilin avata tää, mutta kun sun piti varmaan hakea toi checkpointti, kun on niin miten pynin tekee täällä, kun ollaan ilkeitä. Älkää leikkikä mun aivonystyröillä. Mä en oo mikään putslevelien mestari. Mikä toi on? Onko se tulee mulle apua? Onko toi joku, niin kuin, joku mato? En mä tiedä. Okei, noita mä en halua mun luokse. Vitsi, mitä täällä tapahtuu? Vitsi, mitä mä sain käydä matoa tuolla jutussa? Onks noita niinku... en tiiä. Ne on jotain jänniä murhajamatoja, en mä tiedä. Okei, ovi auki, sesam aukene. Täältä... aha, toikin avautu. Kerkee juosta, hyvä. Ei se tänne ole se ajallinen ovi. Oli se ajallinen. Vedetään tästä tää. Sentään jotain mä oon oppinut Little Nightmares kakkosesta. Mä voin laittaa ton tosta näin. Täällä on vähän yllättävän hiljaista tällä hetkellä. Eikö se oo... mieneks toi...
Missä mä oon? Mä näen tuo joku tontu. Hei, herra jumala. Apua, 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 apua. Apua, murhaajamatoja. Ovi auki, ovi auki. Se meni, se oli vähän erilainen ovi. Mä oon ihan mudassa. Haistakaa kakka siellä. Mä en tossa enää ikinä. Okei. Mä luulen, että mä tietäisin paljon enemmän tästä pelistä. Mä en muista mitään tätä oikeesti. Kai se 2 vuotta sitten, vai en mä tiedä, on se voitu olla enemmänkin kuin 2 vuotta tai vähemmän. On sitten nyt vähintään 1,5 vuotta, kun mä katsoin sen kun läpipelu. Oisko ollut apua 8-bit Ryanilta? Se on hyvä tupetta. Apua, apua, perhana. Okei, nyt mä en alku usein tätä. Mun ei pitäisi juosta koko ajan. Mä painan koko ajan juoksunappia pohjaan, koska mä oon niin tämmönen kömpelö. Tai no se ehkä johtuu just siitä. No niin. Tästä. Okei, no jännet on ihan hirveitä. Mä kuulen jotain huutamisääntä tai jotain. Missä mä niinku oon? Mun käsittääks mä ollaan laivassa täällä? Ja miten mä päädyin laivaan niinku liittynyt tässä kakkosesta sitten? En tiedä. Mutta sen mä tiedän, että mä en vois kyllä taas siksillä yhtään. Mun oli kivempi. Se oli se paperipussi ja kaikki. Huipperhä. Onks se tosissa? Saanko tätä auki? Ei tarvitse saada. Kuitenkin sen saa ja pelintekijät on taas semmosia ilkeitä. Mitä täällä ei näe mitään? Miksi mulla voi olla taskulamppua? Kamu, mä vihaan sua siksi. Miksi sä petit monon täysin ja tiputit sen kanssa kuolemaansa ja kaikki? Okei, tää on tällainen. I like to move it. I like to... mä sain valoa. Okei. Okay. Onks tää ajallinen? Mä hyppään tänne. Ui. Okei. Okay. Se meni vähän yllättävänkin hyvin. Mä en edes tiennyt toi ajallinen juttu. Mä vaan näin sen valoa jotenkin menevässä alas ja sitten... Okei, okay, se meni yllättävän hyvin. Ennäköin mä opin myös slaidaan tälleen. Voi kattokaa, mä oon päheä. Tähän veteen tälleen. Mulla on kiva sadetakki. Tykkään etään paljon. Tää sadetakki on varmaan ottanut inspiraatiota. Mitä nää tuntuu toi? Okei. Okay. Saanko mä tätä jotenkin auki? Se oli vaan sen tontun takia varmaan. Okay. Onks nää jotain tonttuja? Kyllä jotain puutarha tontuilta näyttää tai jotain. Joulu on tullut aikaisemmin tänne. Okay. Onks tää niinku oikea paikka vai missä ihmeessä mä oon? Mä otaisin tulla tänne turhaan, koska... Oho, toi sattu mun jalko. Okay, ei kannata ehkä hyppiä näin korkeita. Apua. Mä en luota mihinkään oviin tai lattioihin. Sen jälkeen kun... Missä hitos mä oon? Mikä tuolla on? Toi on toi. Mä muistan toi jotenkin. En paljon tosta. Okei. Mitä mä sanon? Mä panen väärän nappia. Sen takia sanon kiinni tästä. Se rauhas jotain... laatikkoa, häkkiä tai jotain. En mä tiedä. Mene just sen luokse. Come on. Mikä ihme jörkimörkki toi jo. Mä en tykkää. Liitännäisessä kakkosessa oli kaikkea niitä opettajia ja tohtoria ja mallinukkeja ja kaikkea semmoista. Tässä pelissä ainakin on toi tyyppi. Mutta mä haluan nyt spoilata teille, jos ette tiedä vielä, mitä tässä pelissä on. Mä taitan tietää jotain. Hetken, saanko mä tota jotenkin... En ylty tohon. Okei. Okay. Eli... Toi näyttää sähköiseltä. Mä epäilen, että toi on sähköinen juttu. Mitä tää? Tätä voi liikuttaa. Onko täällä oven takana? Tai saanko mä niinku tätä tönättyä? Ei vaan katso. Tässä on, niin mä tiesin. Ovet piilottaa aina kaiken. Koska mä mietinkin, että tää ihmeen vessapaperilaatikko ei vaan voi viedä sua minnekään paikkaan. Niin. Tää. Mä niin sähköt meni pois. Hienoa, mä saattaa mun sytkärin taas. Tämä on tuho polttuun. Noniin. Ja lisää näitä pelottavia mustekäsiä. Ja mikä ihmeen liluhuone täällä on? Täällä on jotain palikoita. Voinko mä ottaa tommoten palika? Se oli hauska. Okei. Kuka ottaa tänne valot? Pitäisikö mun mennä tänne? Mua oikeastaan alkoi pelottaa. Kuka tänne laittoi valot? Opo! Hyi hitto! Mä säikäli lelujunaa. Vitsi, mä oon hyvä. Mä oon hyvä täällä ohupeleissä. Mä oon otettu jotain lelujunaa jotenkin. Noni!
mä näen sähkötyn lelujuna. Okei. Mutta tässä sähköt taas pois jotenkin, eli onkohan se sama vipu sitten siellä? En mä tiedä. Voipi olla, että on. Koska mä en täällä näe paljon mitään muuta kuin joku kriipin silmän. Hyi hitto, voi laittaa tämmöten silmän tuohon. Hetkinen. Eli toi on sähköinen taas. Eli pitäis mun kivetä niinku täältä takaisin tonne. Voipi olla, että juu. Ja jos mä nyt ihan on sata varmaa, niin apua. Toi tohon. Kattokaa, mä oon hyvä näissä putsitepeleissä. Unohtakaa se aikaisempi. Noin. Sit mä menen tänne. Okei. Eli mun pitää juosta tonne huoneen toisen päähän. Selvä. Tosta toi. Noni. Sytkäri päälle ja sit juostaan. Kipitä six. Kipitä kuusi vai mikä tänne on. Siis miksi, kenen nimi on kuusi? No. Sitten mä tein sen liukumisliikkeet ihan lopussa. En mä kyllä tee. Mä vaan menen tosta. No niin, älä sähköty. Kerkisin kyllä hyvinkin. Jonnit se sähkötty. Hyvin. Hyvä sakki please. Osaat kerkiä pelata kauhupelejä. Tää on kiva loikkia täällä. Joink, joink. Saanko mä tänästä ovista niinku auki? En, okei. Okay. En mä usko, että mä saan jotain muitakaan ovia auki. Tämä on kriipiä. Okei. Mikä toi on? Se on joku silmää, mä huomannut. Okei. Apua! Ou! Oh. Ai mun pää! Pään särky! Mitä mulle tapahtui? Musta tuli niinku kivettiksä, mutta jotain. Joink, joink, joink. Aika koomisen näköistä. Eli mä en saa mennä siihen valoon. Mennään. Apua tänne. Ah, mutta tuossa on jotain lapsiakin. Mä en huomannut, tuossa on jotain lapsia, jotka on kivettynyt tollaan. Eli sit se menee, mä en tarvi valoa varmaan ollenkaan. Eli mä menen tänne. Ja sit kohta mä juoksen tonne. Noniin. Juokse siksi, pompi. Noin. Ja tässä on tämmönen lyhty. Onks tää sit mun checkpointti? Näin. Mä saan checkpointin luultavasti. Onks tää ylhäällä jotain? Onks mä kiivetän näitä? Wait. Mä oon ollut tää sivulla jotain. Okei, tuo sivullakin olisi ollut jotain, että mä en nyt tiedä, onko se joku saari tai jotain, mutta... Hällä väliä. Mun käsitteeksi tuolla sivulla oli joku ritilä. Joo, tonne pääsis. No mikä puhune tää sitten? Mikä tää ääni on? Mulla oli pieni muistikuva, että täällä tulisi käymään, mutta en mä ollut ihan varma, että se on niinku tää huone. Hyi hitto. Voinkohan mä laittaa valoa? Okei, en laita valoa. Okei. Toi on ehkä kriipein hirviö sitten sen opettajan jälkeen. Vitsi, sillä on pitkät kädet. Mitä ihmettä? Tää on tommonen saakelin pikkunen tötterötyö ja sit sillä on ihan saakelin pitkät kädet. Okei, onks täällä lapsia nukkumassa? Herran jumala! Joo, täällä on lapsia nukkumassa. Mitä ihmettä? Hei, sori teille, älkää häirintykö tästä valosta, piti sanoa. Itse mä osaan puhua taas niin hyvin. Tää pitäisi lopettaa ehkä videokin kohta. Koska olla sen verran pituinen, mutta kun ei malta lopettaa. Ehkä mä kuvaan toisen videon putkeen, koska miksi? Eli kivetään nyt, jos aika ilmeisellä putsille. Tai no putsille. Apua, älä hyppää, no niin hyvä. Teet ilmeisellä putsista hankalana. Sakki Blissin tapaan. Noniin. Mitä noin jo? Mä katson, että on jotain julisteita tai jotain. Noniin, valoa kiitos. Mä vannon, että jos niinku, mä saadaan opettaja kakkonen tänne sillä, että toi kilppari tulee jollain käsillä tänne reittilöiden luoksen, niin lentää ohjain seinään, koska ihan hirveetä. Siis on niin hirveetä. Kaksi asiaa, mitä mä pelkään videopeleissä. Ahtaissa paikassa, kun sun jahtaa joku tyyppi. Ja sitten niinku lähestyvät askeleen äänet, kun joku jahtaa sua. Se on ihan hirveetä. Plus semmoitteet viholliset, jotka niinku liikkumaan silloin, kun sä et katso niitä. Sitten kun sä katsot, ne on taas paikoilla. Semmoinenkin mekaniikka on tosi paha. The Dark Deception Chapter 2. Ne on ainakin musta ihan sika-ahdistavia. Täällä meni rotta. Mikä? Onks mä nälkä? Tai se mulla on muuten vaan mahavaivoja.
ota renniä. Se vaikuttaa mahan närästykseen. Ei kyllä vaikuta, mutta kyllä se vähän apua. Okei, siksi sun pitäisi vielä kestää. Me tarvitaan ruokaa jostain. Mä näin sitten rotoa. Pitäisikö mennä jahtamaan sitä rottaa ja syödä se? Niin ällöttävää kuin se onkin. Hei, tuolla on joku ruoka. Onko tää joku ruokala? Mulla on nälkä. Anna mulle ruokaa, please. Hei, please. Kyllä, kiitos. Okei. Sä oot legenda. Sä antoi mulle joku patongin pala. Ruokaa. Miten mä syön ton? Noniin. Nom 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 nom. Se meni nopeeta. Okei. No. Varmaan oli aika hyvä patongin pala. Tai sitten oli vaan nälkä minkä takia. Hei, kiitos. Sä oot ihan mahtava siellä. Sinä siellä olet ihan mahtava henkilö. Kiitos. Mutta mä silti tuun polttaan tän paikat. Kannattaa varautua lähtemään tältä laivalta, vai mikäkin onkaan, niin pois. Saat olla joku saari tai joku sellainenkin, mutta muistaakseni tää oli laiva, missä me ollaan. Se selittää, että täällä niinku ruutuvälillä pyörii tällä, koska nyt me ollaan niinku sivulle päin kallistuneita. Ja se on hirttoköysi. Ja tähän me päätään tää video. Eikö ole parempaa tapa aloittaa video kuin hirttoköyteen? Tosiaan joo. Toivottavasti piditte tästä sarjasta, tai sitä sarjan aloituksesta. Muista ottaa tykkäystä ja tilat vaikka, niin laittakaa kello päälle. Ne on kaikki ilmasta ja antaa hyvää onnea. Kaikki ei clickbaitia, mutta tubettajat sanoo yleensä. Mutta se mikä ei ole clickbaitia, niin mä arvostan sitä todella paljon. Ja mä näen muuten siksin kasvot melkein tuolla. Mä näen suun. Wow. Ja tosiaan joo, mä nähdään ensi videon parissa. Ja siihen asti se on... Hei! Hei!